Päivä päivältä tuntuu olevan vaikeampi niin kuin päästä edes näin kauas siitä, mikä meille niin kuin päivittäistä elämää. Kaikkien näiden niin kuin reissujen summa alkoi vaikka semmoinen, että tuntuu siltä, että niin kuin joka hetki meillä on vähemmän ja vähemmän niin kuin tämmöisiä paikkoja koettavana. Ja sen takia on aika kiva, että itse päässyt näkemään kaikenlaisia erilaisia paikkoja. Ja, että päivä päivältä niin kuin luonto, eläimet, erilaiset kulttuurit vähenee. Et ei niinku suuntaus niinku ainakaan luonnon suhteen ole mikään hirvittävän hyvä. Sitä voi varmaan niinku jokainen omalla toiminnallaan hidastaa. Tuntuu myöskin siltä, että tämmöinen niinku erinäköinen niinku tiedon kulku ja globalisaatio ja muu, niin kaikki kansatkin rupeaa näyttää enemmän vähemmän samanlaisilta. Hyvin paljon samoja vaikutteita. Suosittelen lämpimästi kyllä niin kuin ihmiselle, että menkää tutustukaa maailmaan. Paljon on ihmeellisiä asioita.